Niggas trying to keep shit is not a contest. Whipping bands concept. Heaven sent, God sent. At least it's what my mom says. Put it in progress. Money's not an object. That's weird. Bye. Aa, nyt mä näen. Yy, vittu, heitä nade siihen, heitä nade siihen. Kello se nade oli? Pojat mestä. Meni just siis sen. Mike, what the fuck? Oh, yeah. Oh, it's a rose. Bitch, love, so sorry. Yeah, it's rinti, it's mun hallus. Ei nyt kivellä pää. Olemme, mä haluaisin käydä. Mä menen. How much is more, man? Uusi pataljoona tulee taas sieltä. Suitsele. Mä puustan. No tästä pääsee hiittelemään. Pojat matkan roomeen. Mitä helvettiä. Joo, mennään. Kun saakka näitä. Mulla ei ole. Joo, ne juokse, lähtee juokse. Ei vähän mene. Päähän sitä. Tulkaa hakee alkot pois, mutta tulkaa hakee alkot. Joo. Mä jään ihan just täällä. Sehän on uskella mun koko ajan. Tuo on myös se päkkää näin. Tota... Mä voin alan tuon kopun ja lähetä. Jäi. Ai! Sol. Yks jäi? Onks se vallattu? Ei saanut, mun se lähes. Yks jäi pulli. Niit on yksi. Ei niit varmaan monta oo aina. Joo. Hakkakee tohon puolelle. Tää on paras.
Siinä on yks mässäri siinä maassa. Herman on sun kitti. Heitä AK, Petri. Ei, tässä. Joo, en saanut. T11. Mä tultiin. Mä oon siin yhä. Olenpa. Voi olla. Tästä yks on kuivu. Seläs on AK. Tästä toinen. Joo, mä eikä. Sinun päällä saa. Neli. Tässä. Yksi hedolla.